No, yo. Mitä pitää sanoa? En tiedä mitä, mitä tässä sanoisi. Eskorttia maalataan. Ja tuota... Eipä muut. Ei tällä videolla sen kummempia. Ei kun tuota... Vejettää uuteen maaliin ja tuota... Käydään sitten testaamassa. Puhan kereettä. Se koottele parauhassa, niin mä tämän rammarin pistän pienemmin. Ja kahteletko, että onpa kommaa stiik? En, kahteletko, että tulleeko karviaisi? Onko, että se kun tiimin tarrat on kylkkis. Laitaanko me ekaan sellanen ohkainen kerros ja sitten uusiksi? Joo, kyllä siihen pitää useampi kerros laittaa. Elävä ja pystys. No, ihan miten... Tämä rui. Mä sanoisin, että ei ole oikea tyyli, mutta tee miten haluat. Mitäpä taikuri on ite mieltä tempusta? Tulloko hyvä? No. Tullo. Saatko mennä? Meinasin kerttää etukautta auton, vaan kun on niin rumaa keola, että kerretään aina takakautta. Joo, semmonenhan siitä tuli. Musta valako oranssi, musta oranssi valakon. Rimipoverin tarratko siinä on. Tuota semmosilla väreillä vanteet vielä vaihtuukin, niin tuota niitä ei maalailtu. Mitä mieltä se on maalari ite lopputulokset? Tuliko hyvä? Läppöpenkki on nyt paikalla. Ja kahden tuuman vyöt. Niin on nätti ajella Hansin kanssa. Pasi en voi hyvin Kinnunen. Sinä oot sotkenut. No niin. Kuski on köytettynä penkki. On. Sitten ei muuta kuin... vähän näkee kuin viimeksikin. Sitten auto kääntyy. Pikkusen kaasu. Kaasu. Tämä vaan. Hartioilla eteenpäin, niin löystyy. Löystyy ne. Sieltä. Juu, ei monta kuin auki. Ja ovi tänne menee.
Rikkoit renkaa. Aja. Sihinä kuuluu. Häh? Eikö tuo rengas mikään ääntä? Vai mikä tuo suhisee? Eikö tuo rengas? Mitä? Huono ajaa niinkö? Vähän pomppi, mutta tuo oli kyllä tuo ratahis semmonen, että no se pomppi. Se oli ihan mahdoton. Mutta kyllä se niinku... Niin se tuo saattaa. Minun käsi ihan tarpeeksi kulkevaa peliä. Mikä tuo on? Paine venttiili hajoo. Hias rengasrikko. Esittelepä meille nyt se sinun luomus. Tai meidän. Mehän se tehtiin yhdessä. Me on vaan viimeistellyt tämän koko vuoden. Näytä miten se toimii. Tämmösen saluna oveen menekin. Noni. Ja siinä pystyt nurkassa käydä kuuluttamassa, ettei tipu portaisi. Mitä seuraavaksi? No pitäisi nämä vehkeetkin alas. Joo. Kyllä. Kohan ei katkaise tuota kyllä. Sitten nukkumaan ja aamulla kisaa paikalle.
Joo, sain vähän kastelloa rataa. Saadaan vähän tilanteita. Pasi ajaa ensimmäisenä. Käydään ohjaaja kokous nyt ja tuota. Sitten kisa käynti.
Teemu Kyllönen, 25, Veli-Matti Korvela, 3. Nyt on pahinto ajettu pois, nyt on vähän ihan varaa. Sehän lähti paljon paremmin viivasta. 303. Meillä on hirveästi laskettu kierroksia. Ja laidalta 77. Jarkko Valtanen. Kuten on minun ajatellut tuon viisarin, siinä vissi on kuivalla tahti olla aika lähellä. Viinikka ja laidalta Jarkko Valtanen. Edelleen 2 kierrosta. Ei tämä sisäkurvi hinkkaa minun miestä kotos. Kuka olisi ajaa ihan kunnolla? Lähtöä lapasta kuitenkin jossain välissä. Onko lapasin autossa vettä? Siinä on sakuauto takana.
Tässä on tämmönen pieni luokkevälinen tauko, niin korjaillaan samalla vielä. Elikkä nyt siellä tapahtuu ohituksia, keulapaikka vaattuu varmasti. Ei sitä enää näin vanhana miehenä. Lähtövoitto aina lähtövoitto. Kokenut kuski, ei jännitä. Elikkä. Ja näin jälleen oranssilippu otetaan pois. Meinasi flashbacki tulla tuossa, kun S-mutkassa toinen tuli kylykkeen, niin meinasi lähteä samasta kohti nurin kuin viimeksi. Mihin kylykkeen se tuli? Siihen. Näkyy olevan runnossa. Onko peili vielä suorassa? Käännä peiliä. Toinen tuli kylykkeen. Just, ja tuli mustavalkoinen lippusakoulu. Mistähän hyvästä se painaminen. Missä kohti?
mitään, en tiedä. Ei kerro. Oisit tiennyt, että missä itse painoin, niin ei painasi ensi kerralla. Kun en tiennyt, että missä painoin, niin tossa höllä. Välieristä jatkaa, miten se oli? No, katoipa tuota rengasta. Tyhjentäkö? Ei, mutta onko tuo ihan ok, että tämä on mutkalla? Oho, on vanne mutka. Thank you.
Janne Harjajärvi. Ei minun sattunut, mä meinasin kaattaa tässä samassa kohti kuin viime. Voisko tee mulle ensin että tästä tota loppu peitä? Meillä ei ole enää kahvaa eikä meillä ole enää peili. Lähti kahvat ja peilit kaikki. Sillähän sitä on. Millä sä oikeastaan tuota kahvaa vähän? Eihän se kumimattu. Ei ollut enää. Sitten olisikin Milla vuorossa. Näytät ihan minulta, kun sulla on se puku. Mä voisin ottaa semmoset nappikuulokkeet ja laittaa musiikin ihan täysin, niin sitten lähtis. Ai joku Rammstein. Joo. Tää on sun kokkeli uudelle. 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 Uudelle.
paina kaasua nyt. Paina vaan. Joo, ei ku uudelleen vaan. Nopeasti vaan. Joo, hyvä. Kaasulla vielä käynnissä se. Välillä aina vähän kaasua kun koppauttaa, niin pysyy vähän kierro. Ei muuta kuin viivalle vaan. Paikalla Milla Mäkinen taistelupoikasta Tatu Heinola on tuolla. Saapina oli paikalla ottaa 19 kemppaa.
mitä mieltä? Aivan meni rytmi sekaisin, kun sitten yhtäkkiä ooteltiinkin sitä yhtä siinä lähössä. Ja... Se ensimmäinen oli parempi. Se lähtö paremmaksi. Lähtö paremmaksi, mutta ei voi ensikertalaiselta vaati. Minäpä avaan sulle oven. Olisi varmaan ollut finaalipaikka, kun niin iso ero oli sitten. Niin, kun kakkosena oli siinä ja suora finaalipaikka. En tiedä, kun me vajan ne pihaa. Äitillä se kestää 8. No niin, mä kävin siellä penkalla. Saa jatkettua siitä. En jäänyt penkalle. Ei jäänyt. Ja autokin on ehjä. Onko ihan ehjä? Auto on ihan ehjä. Kolmas kasi, Kinnunen Motorsport, Suomessa on mennä ulos. Neljäs Jere Ohenoja, Skoda 120 G, Siikalatun ruoan. Moi, saanko se kelloa? Minkä se saa? Jonkun se saa. Minkä sinä sait? Viides Harri Leinonen, Vuottolahden Vauhtiviijat, Otanmäki. Viides Saku Kinnunen, Kinnunen Motorsport Ford, Suomessalmen Uva. Ja kuudes Teemu Kyllönen, Lokapalvelu Nissan Kimki. Seitsemäs oli Henri Viinikka, kahdeksas Sakari Krapu, yhdeksäs Taneli Ervosti ja kymmenes Jukka Viinikka. Minä näen. Miten kävi? Onko meillä vielä auto? Vielä on. 28 tarjousta kaikki suojia. Mm. Ei mitään. Siis koko kisassa ei tehty 28 suojia meidän. Eikä ollut niin arvokas auto. Mä toivon, että olisi mennyt kaupaksi. No, pitää vielä jossain ajaa. Mm. Ei auta. No joo. Niin. Kisat on ohi ja autot on ehjiä. Meidän autossa on pikkusen pintalommua, mutta ei mitään muuta. Molemmat autot on täysin ehjiä. Niin niin. Heikkaat sinne sitten, kun tuota johonkin saan kokeilemaan sitten uudelleen. Tämä harrastus ehkä jatkuu, vaikka minä sanoinkin tuossa, kun maaliin tuli, että kun kaikki ajaa yli ja muuta, mutta kun kaikki sanoo sitten, että kun se kuuluu laji, niin ehkä se kuuluu sitten. Mulle kai siitä enemmän tuli, että jos sanot tai tuolle, että kun toista ajaa päälle, niin minä haluan seuraavassa ajaa. Niiden päälle. Niiden päälle tai karkuun. Kyllä minäkin kostamiseen osaan. Ei opeteta sitä sulle. Joo, mukava päivä oli ja ihan älyttömästi yleisöä ja niin poispäin. Ja kelikin on nyt hyvä, kun kisat loppu, niin heikkat siinä muuta kuin saunan lämmityksen ja kahtelemaan inkaareja ja sillä lailla. Jatketaan seuraavalla videolla sitten jotakin, en tiedä mitä.